No niin, tervetuloa mukaan Massikka 61 pelivideoiden pariin ja tänään on 30. joulukuuta, kello on 22.30. Edellisen kerranhan Hisverden ja pelasimme 8. osan 29. päivänä joulukuuta ja kello 00.02-01.22 välisen aikana, eli tästä nyt on, niin kuin kohtahan on 31 päivän, tuosta ei kauaa mene tässä pelissä, se ei kuitenkaan tässä videolla tule vielä, mutta siis lähes 2 vuorokautta sitten oli edellinen kerta, ja tänään pelataan Hisverden 9. osa, koska mun täytyy saada auki naapurista yksi alue lisää, että mä saan sitten yksin pelissä, offipelissä, niin pelailla sinne niitä alueita, niin siksi me mennään nyt aukaisemaan tässä videolla teidän kanssanne se alue tuolta. Kävin tässä eilen illalla pelaamassa, tai viime yönä siis pelasin semmosen pari tuntia tätä peliä, tätä Hunter Hisverdeniä. Sain 2 peuraa siitä saaliiksi. Mutta kun ei voinut vaajentaa aluetta. Siellähän oli se offikamera, muistaakseni kävin myöskin aukaisemassa sieltä villisika metsästä aiemmin kaksi mökkiä. Muuten mä en tainnut sitä kertoa, oliko me videolla käytiinkö me, muistan, että kyllä taidettiin videollahan me käytiin aukaisemassa mökit. Kyllä vain. Videollahan se aukaistiin, niin me 2 mökkiä silloin. Nyt ollaan täällä, tai ainakin jossain ollaan. Katsotaan, mulla käytetään noita... Paljonkohan mulla on muuten manimania? 3, 4, en pysty ostaa, kun mä sanoin teille silloin, että 5 yksikköä maksaa kappale nämä panokset, niin tuli vähän väärää tietoa sanottua. Ammo, rifle, volumeleri maksaa 530 pakkaus, jossa on 10, eli 53 on oikea hinta, että eikä 5, mikäs täällä on. Se on varmaan toi lippu, mikä liehuu. Jäi kun aivastuttaa. Meni aika hukkaa tässä. Alkoi aivastuttaa. Tai pölyä. Eihän kai. Kävin tuolla ulkona vähän katsomassa lämpömittaria, niin sain kylmä. Nyt me katsotaan siltaa. Meidän tämän päivän tavoite, mähän aukasin täältä, silloin aukattiin nämä 2 mökkiä. Mä kävin tässä offikameralla siis tuolla mäellä, tuolla tornilla. Siellä oli semmoinen näköalajuttu. Mutta sitten sieltä aukesi tämmöisiä kysymysmerkkejä, tämmöisiä 2, 3, 4 ja tommonen mökki. Että sitä mökkiä me ei aikaisemmin tiedä. Sitten me käytiin tuolla tornilla. Tuolla on kans torni, ilmeisesti tollakin alueella oma mökki. Mä en nyt tiedä, meidän pitäisi mennä tonne oikeestaan. Ja tuollakin on tommonen torni. Tuolla on 12 paikkaa, tuollakin olisi paikka, missä voisi tietysti käydä, mutta tonne. Pääseekö tosta? Tosta päästäis yli jo vesistön. Mutta jos me otetaan nyt vaikka... Tietysti me voitais kävellä ensiksi tonne, katsomaan saadaanko me saalista. Sieltähän voi lentää sitten tonne suoraan. Vaikka tonne. Ja vaikka tänne. Tonne me joudutaan kävelemään. Tonne, tuossa offikamera. Tää torni tuli aukastua ilman teidän kanssa, mutta kyllähän me mennään tonnekin vielä monta kertaa. Otetaan tuohon lähimmälle paikalle nyt ensimmäinen kohde. Katsotaan saadaanko me mitään. Ei meillä ole tuolla, niin meillä ei ole yhtään. Mä lähdin tässä aamusella, oli aika aamuaikainen. Tulee yö, niin silloin kannattaa lentää tonne ja maksaa. Se on 250 se vuorokauden vaihtaminen. Tai sitten jos ei ole rahaa, niin on odotettava. Tänään olisi sitten saalista. Saalistavoitteena olisi
Muuten tossahan mä olen nyt tehnyt semmoisen jutun tässä. Mullahan ei ole täällä nyt on tää, mutta mulla ei ole sitä yhtä. Mä laitoin sen reppuun, se on mukana kyllä, mutta se on repussa, niin mä ammun yhtä saksahirveä, mutta kun mä en saanut sitä. Mitähän mönkää? Se on tuolla takimmaisia, missä se on? Kauempana. Kyllähän täällä aika paljon kaikkea. Kaikenlaista on. Nyt alkaa väsymään. Niin, tuolla näkö tällä aseella voisi ampua myös koijoottia ja valkohäntäpeuraa, mustahäntäpeuraa tuolla Amerikassa, mutta mä en nyt sinne niin Amerikkaan mene kuin sellainen karhu, että sitten kun oppi... Oppikameraa sitten mennään. Tästä, jos saatais yksi kaato tästä, niin saisi vähän mania. Alkaa siihen radiopuhelimeen puhumaan, niin sitten kaikki eläimet kuulee aina touhuilta. Niin sä hirveesti väsynyt nyt. Mennään tuonne ylös, katsotaan saataisko me täällä yksi kaato. Mitä tuolla? Vallofleerejä, eli 6 peuroja. Nää naarais, 3. Tossa olis 4. Siinä on... Siinä on naara sekin. Olet taas siellä takimmaisella. On kyllä liian kaukana. Tällaista ampua. Tähän muuten siihen. Tihdätä. Tää on vähän riskaapilja. Tuvakkautta. Mennään tuohon metsikköön. Yritetään siitä ampua. Yritetään tästä päästä katsoa, jos täältä pystyttäis ampua tästä metsiköstä. Vähän niinku piilos oltas. Yritetään tää varjosta. 100 metrin päässä tai... Sieltä jotenkin on. Voin olla sielläkin päin. Mä katsoo tähän vähän.
Haistu meidät sitten. Menikö niitä tonnekin vai? Menikö niitä tänne? Tuolla on. Mennään vaan tänne. Pitäis oikeastaan katsoa karttaa, missä meidän pitäis. No, mennään vaan tänne päin. Tavataan nyt täällä. Mennään sitten myöhemmin muualle. Tää yllättämään. Sanan miehen päästä mitä ei ole. Mä käytän mä tuon metsään. Se on aika vaikee, että se on lyhyttää vaan.
täällä. Laitetaan ne puskat tää pois. Pusikotaan kyllä. Vaikee, että pitää saada tänne päin. Ei saada tää tulla mitään. Kohta lähtee muualle tästä. Jäljit vaan näkyy, että on tonne mennä. Mä menen tää torni. Niin mä vaan tehty tänne lenkki täältä ja mennään tonne. Tänne joku tie tänne meidän alueella. Myös tietä muistakaan. Pallo ja 6 peuroja. Mitä mahdollisuuksia? Täällä on paljon kaiken laittaa. Kiellettiinkö me niitä saatu? Pitää ampua varmaan sinne silloin, vaikka olikin aika kaukana. Siinäkin olisi voinut osua joku. Nyt ei päästy vielä sinne. Tuolla on meidän maja. Mennään sinne majaa vähän aikaa. Tää on ihan väsynyt taukko. Se vennetään sieltä majaalta tonne. Tänne kaukaisuuteen. Ja vielä ensimmäinen itse. Tällainen seikka oli. Tää nähtiin ihan siellä peuroja, mutta syötäis tänne. Kokeillaas. Tuolla oli kyllä taas tommonen joku lenkki vedettiin tuolta. Seuraavaksi me otetaan. Mennään vaikka tonne seuraavassa. Yritetään päästä tonne, mutta mennään tota kautta. Tonne mennään ensiksi ja sitten otetaan suunta. Mennään vaikka oikoseen. Katsotaan vaikka, toi varmaan torni. Katsotaan vaikka tonne suunta sitten sen jälkeen. Tonne mennään. Mennään tota kautta, niin se oikeastaan saadaan vähän lyhennettyä. Ollaan vähän aikaa tässä. Se on melkein 4,5 kilometrin päässä, niin me jaksetaan niin pitkälle kävellä.
Katsotaanko siellä vielä niitä euroja. Ei kyllä. Olisi pitänyt vaan ampua varmaan riskille vaikka. Se on kyllä niin kaukana, kun nämä panokset ei lennä 150 metriä. Mitä tää saas tuot, jos tuot nyt tulis yksi. Yksi roe. Yleensä yhdestä tornista aina yhden roe. Tai peura. Me oltiin tuo päin juoksemassa, niin. Saataisiin nyt yksi eri saavista. En tiiä. Sellainen hajusten mitä on, niin ne maksaa niin paljon, niin mä oon tuolla. Ah, tai voisi olla ehkä rahaa ostaa, mutta. Kauhean kauan mulla ei aikaa tää olla. Pitäisikö mun vaihtaa se? Vaihtaa se tota. Ottaa sieltä sellainen toinen. Anna toi pillit pois. Kokeillaan tätä. Aksisteerin. Toi varmaan nyt tänne. Auttaako toi mitään? Aika vaan hukkaan. Eikä meidän alkaa aika tästä videolla jatkaa matkaa. Ajattelin, että jos ne tulis. Oikein siitä näytä. Ei tästä taida tulla mitään, tässä menee koko aika. Lennetään tonne.
taikatemppu. Ei siitä oo mitään. Siinä menee iät ajaa. Siinä ei ole aikaa niin paljon. Ne on pitkä matka edessä. Ne on oikein kaksi. Nyt on vaan täällä. Tämmöisessä paikassa. En tiedä, oliko se oppikamera. Käytiinkö oppikamera täällä? Tuonne pitkä matka, meillä on oikein 2 kilometriä matkaa. Tästä pitäisi mennä. Tässä on joku kohde jossain matkassa. Voitais ottaa toi kohde tuohon ensiksi. Mennään siihen ensiksi. On 300 metrin päässä tuopäivä joku kohde. Mennään sinne. Mennään sieltä sitten taas 1,5 kilometriä sinne. Tää olisi sellainen kuumottava paikka, jos täällä olisi karhuja. No, en tiedä, onko tää mitään elämää. Mut näin, että tää on nyt Vivliseka-alueita. Se väsyy sieltä taas. Tää ei justi ole mitään nähettävää. Ja pusikois. Mitäs muuta täällä olisi? Kanaa, no nyt oikein. No visenttejähän nyt olis. Koska mä veikkaan, että ne on siellä pohjoisreunalla. Tonne varmaan päättyy vuodesta. Katsoo karttaa, niin on aika reunassa. Tässä on kyllä joku vampi tossa alhaana. Sekin kuuluu alueeseen. Siinä on Stickhenau. Meillä on pitkä matka kyllä nyt. 97 metriä, sinne me mennään. Saadaan taas vesyllä. Kävellä rauhallisemmin. Joo. Tornihan se. Luulis tät tornia ei ihan heti varmaan vitti aukasta, kun ei täällä mitään oo. Onks tää mitään elämää? Tämmönen paikka. Ei täällä oo mitään oo. No ei ehkä mitään jälkeä nähdä. Nyt kun mä päästiin tänne, niin mennään tonne. Yksi pikku 44. Joku torni siinä oli. Mennäis löytää päästä tonne. Jonas me muuten juttu naapurialueelle. Ihan. Onks tää? Ollaan me tultu Tikhenau. Tai toinenkin eri alue. Mennään tonne ensin. Tää on joku Tikhenau. Tää vuoristo, mitä on. Naukasen, jos se tikhenä on torni vaan. Tää on aika rinteen. Mitä? Eiks tossa tie? Tossahan on tie alhaalla. Ja voitais varmaan tietä pitkin päästäis kans juokseen. Näyttää vuoren rinteellä. Jos ei liian jyrkkä. Mikä jyrkkä tää on. Pitäisikö tosta mennä alas? Pitäis joutuu joku jyrkänteeseen, niin... Ja sitten voi tulla vähän... Mennään tonne alaspäin. Tää voi olla, että... Tää on liian jyrkkä mäki, niin... Tiputaan joku jyrkänteistä. Mitään oleva jälkiä eikä mitään. Maahan oleva jälkiä.
villisikoja tää voi olla. Huomataan jälkeen. Nää villisikoja. Mitä nää jää? Kauan iso jälki. Euroopan piisi. We are fortunate to have one of the only European bison populations that needs to be controlled by hunting. But hunting bison is really hard. They leave very few tracks, are mostly silent, and can take most high caliber rounds without flinching. Oh, and you don't want to just wound them. They can get quite dangerous. Tulee päälle. Sitten otetaan matsi. Ääni kuuluu jossain sellainen murina. Semmosta on tää vuoristos. Kaikki on mennyt tonne päin. Me mennään toiseen suuntaan. Täällä on siis niitä piisonia tää vuoristoalue. En oo nähnyt, kyllä villisikaakaan oo vielä nähnyt. Niin tänne kun tulette, niin täältä löydätte noita isenttejä. Kuumottaa vähän. Voisi voi nähdä, kun sen perässä en tiedä. Kahdeksataa metriä. Semmosta asetta, millä vois visenttejä näitä ampua näitä Euroopan piisoja, näitä visenttejä. Eikä rahaa ostaa semmosia. Ja siinä on ehkä. Visenttille. Älkää visentit juostu 80 kilsaa kovempaa. Tää on siis visenttialueet. Pitää vähän kattoo. No, meillä kevo kannattaa mennä tätä tietä pitkin vaan. Mutta täällä kun ne juoksee ne visentit. Visentit siten, että mä voittan jossain pohjoisessa. Tämmöisessä mäkimaastaisessa, tämmöisessä havumetsissä. Mikä paikka. Onneks on nuo? Ja yksinä on täällä. Tämähän tätä vois pelaa monin pelinäkin. Tätä mä haluaisin pelaa lanilla, että olis niinku samassa perheessä.
piisoni ja näillä on jäljet siellä, samoin villisika. Nekin melkein vaaratis ne näköalatornit. Jaa, 23.06 on kello ja 23.30 on toi. 23.50, meillä on 44 minuuttia aikaa tässä. Bisonin jäljet lähti, tai Vicentin siis. Amerikassa on bisonia. Tässä ei onko tässä muuten nyt Amerikan bisonia. Tuo taisi niin olla. Kanarassa. Onko nyt Kanarassa? Ei ole Kanarassa Amerikan bisonia. Niin harvinaisia, kai Vicentikin tavallaan. Se on väsynyt 300 metriä vielä. Yritän sitten taas offikameraa. Mä varmaan pitäydyn tuolla alueella, tuolla missä noita kuusipeuroja ja en mä tuskin tänne optikameraa tulen tänne ihan heti. Tänne missä ne Vicentit on, kun on semmoista asettakaan. Ja sitten täytyy olla ilmeisesti niin tornia. Tosiaan ampumalla voi täytyisi olla, että niissä pystyy niinku pääsee paremmin suojaa näitä viisoneja. Tonne kun me pitää kiipiä. Tosta kun lähtee joku tiemäärä. Pitäis niinku ensiks tänne kun me lähetään. Ja mihinkä me lähetään? Tuossa menee toinen tie tonne. Me täys... Niin ilmeisesti meidän täytyy mennä täältä kiertää. Jotta me päästään, se on jyrkkä rinne. Voi olla ettei me päästä. Mikä toi jo? Tossa mökki. Teneo. Roedeeri. Ahaa, metsäkauris. Avautuuko tähän mökki sitten, kun me saadaan... Tossahan on tommonen mökki. Tohonko me tultas sitten? Mikä tuolla on ylänäällä toinen mökki? Tuo mäen päällä. Tuolla ylempänä on toinen mökki. Pääseekö tästä kävelemään tuonne? Katsomaan. Pääseekö tässä joku vessa? Mennään tästä ylös tätä. Tuossa menee joku polku ylös. Tänne ajaa samainen leeli. Täälläkin on mökki. Kumpikahan mökki näistä on semi. Tässä on jotain ruokintapaikkoja. Onko tää se mökki, mikä tulee meidän aukeamaan? Vai tuo alempi mökki? Vai molemmat? Tuollakin on vessa. Vai mikä toi on? Tuolla on näköalatorni. Ei se taidakaan ole näköalatorni. Onko se tommonen tasannen vaan? Täällä on. Täällä on huusi. Mä oon ton verran heittää mun. Heittää vähän sen juu. Pääseekö mä tästä ylös tonne? Tuollakin joku, mitä ihmettä. Tuolla on joku ampuma. Tuommoinen, minkä sisään voi mennä. Mennään katsoa, mikä tää on. Tässä saattaa löytää jotain arvojuttuja. Tää on mitään arvojuttuja. Ei näytä oleva. Ei ollu. Tästä vaikka kiivetään vaikka tästä mäkeä ylös. Pääsen mäkeä ylös. Kävellään tästä.
lasken mäkeä hiukan. Tasan, niin tää on ollutkaan semmos mäkeä. Tää on kuin jälki tuolla. Täällä on jälkiä mettässä. En tiedä mitä jälkiä on. Tämmönen, niin tää on ollutkaan semmonen maja. No, lähtiihan tämmönen. There's more to see in Tichinau apart from Bandari's successful bison population. The Rindeland Gorge is a majestic natural landmark, worth a visit. No niin. Onko siinä mökkiä täällä? Miksi tää mökki on täällä? Tässä oli mökkejä, mutta miksi ei ne auke? Onko jotain lisämökkejä sitten? En tiedä miksi. Siinä on niinku mökkejä, mutta ei ole mökki. Täällä olisi mökki. Tonne pitäisi mennä. Tuolla on toinen mökki. Se on toisella alueella. No, me mennään tonne, koska me tarvitaan saada auki tää, että mistä me päästään lentämään tälle alueelle. Joo, tos menee raja tonne. Et on ihan ottais. No, ei auta muu. Siis päin se mökki on 692 metriä tohon suuntaan. Tällainen kartta oli nyt tossa. Mikä olen niin. Mitäs menee? Me joudutaan mennä, sinne menee tiekin, mutta on tuolla alhaalla. No right, mennään sitten tietä pitkin. Mikä siellä oikein nää? Onpa iso kakka. Piisonen kakkaa. Tummanen kakka on tuolta pukalle. Täällä on piisoneita. Täällä on hyvä se piisoneita. Keula. Kiven taas kyllä piiloon lähtee. Katosin sen silleen. Sinä missä? Onko ne semmosia niinku... Tää kiven taakse menee piiloon katoo. Näin. Jatkaa. Seurataan tätä, mihin tää menee, koska meidän pitää saada. Saa
ihan selkeä. Tuolla se meni jo. Tuolla näkyy olevan raatokin näkyy. Päästäis mä itte mäelle. Tuolla näkyy raato. Tossa. Niin vaan saatiin. Saalis tuli. Ensimmäinen saalis. Saatiin 707 rahaa ja 501 pistettä. Ei mennyt hukkaan. Ensimmäinen laukaus. Täältä muut juoksi. Ei mennyt hukkaan. Saatiin vähän rahaa tilille. Nyt meillä on 1000 rahaa. Hyvä homma. Mitä täältä viittaa aukasta näitä torneja, kun mä niin harvoin käydään tää. Tehdään semmosia vähän kerrallaan. Valtion. Missä tuolla päin on 500 metrin päässä se. Missä se tie menee? Mitä heksyttiin tieltä? Pitäis mennä alaspäin sen tonne. Se oli aika, siinä aika huomaamattomasti yhtä olla, mutta... Lähti pikkusen kovaa. Piisonit lähti. Jaata lähti pikkusen kovaa. Kyllä lähti piisonit kovaa, kun vähän ammuttiin. Mä voin mennä sit varmaan muuta. Ajattelin vaan, että vähän karkotetaan. Lähtö. Kato, siihen osui yhteen. Ja mä kyllä mennä niistä seuraamaan lähteä, että mua. Kattokaa, siihen tuli. Vai vai, että pääsee. Tonne päin niin lähti. Siinä voi tulla pitkä se. Tää tuli päälle. Osuinkohan mä siihen? Vaikka se tuli päälle. Vaikka se tuli päälle. Kohti suoraan tuli, kuulkaa. Osuin toisen kerran siihen. Mitäpä en näy. Ei ollutkaan kivoja nää piisanit. Tämmönen tuli päälle, että... Tuli jostain hyökkäsi tuossa. Sehän tuli päälle. Nyt pitäis siihen suuntaan mennä. Mökki on siellä päin. Jos tulee päälle, niin tulee.
tippuu. Sehän tuli päälle se piisoni. Se tuli ihan kohti suoraan. Tuli kyllä jostain pusikosta. Kuumottaa tää juosta täällä. Tiedäpä, menis tää tie jo. Täällä on joku tie. Sieltä tuli ihan kohta suoraan päälle. Paniikin sammui. Toivottavasti se ei tule enää päälle. Peles. Jää sinä sinne. Mä haluan missään tekemisessä olla sen kanssa. Mähän pääsisin kyllä pika siirtymään tää pois. Tää se tie, en tiedä. Oli ihan kauhea tilanne. Se tuli ihan päälle. Video voi katsoa sitten myöhemmin itsekin, että mitä siinä tapahtui oikein. Ihan kohti suoraan tuli päite. Tää ei olekaan niin helppo tää Higgsvelde, niin Mä luulen, että tää on helppo mappi. En mä ajatella, että tää tulee piisoni päälle. No, sehän suuttui, niin se ravasi suoraan päätä, tosi se sai pois jo maakin, jos se oli se sama. Varmaan se sama oli. Se niinku suuttui ja ajatteli, että hän tulee päälle. Ja... täytyy varmaan antaa vaan olla sen siellä vähän aikaa, niin heittää veivinsä. Tosin mulla ei ollut semmoista asetta, niin mä pystyn... Uhkut tänne piisonimetsään. Laitaa olla ne mukavampia, ne saksahirvet ja muut vastaavat. Täällä on meidän pesä. No niin, tänne tultiin. Tänne ei aina kaatu piisoni. Meidän pitää painaa R:stä, kun meidän täytyy vaihtaa panokset. Lataa uusi paukkuluoto. Noin, saadaan 500 panosta lisää. Alkoi vesisaltoille. Sanon minä. Täytyy vähän katsoa karttaa välillä. Tää kuumottaa. Me olisi pitänyt tonne mennä seuraavaksi, mutta jos täältä lähdet tonne, niin tässä ei ole niinku mahdollisuudet on siirtyä tonne tai jätetäänkö me toi alue, mennäänkö me ja haluaisiin yrittää aukaista toi. Tää villisikametsästä. Tosin tonnekin on hitsin pitkä matka. Olisiko tuot lyhempi matka kävelle tonne. Paljon meillä on aikaa. 25 minuuttia. Ehtisikö tuo 25 minuuttia juoksee tonne? Täältä ei ainakaan ehdi. Jos pääsis tonne torniin, tänne ei oikein huita tulla. Täällä oli, tosta kun ne näkyy ne ampumispaikka, kun ammuin sitä. Mä saadaan siitä tänne. Ja... sitten tiedä. Täältä voisi mennä tohonkin, voitaisiin mennä. Tietysti mentäisi täältä tonne. Koska tänne on paljon lyhyempi matka. Tuohon näköalatorni on tonne. Mennään tonne. Mä jaksan noita piisoneet. Tuli päälle. Siis kuumottava. Se suoraan juoksi päiteen. Yksin uskalla tänne tulla. Yksin on tässäkin. Ja taas sataa vettä.
Tätä. Jälki tota vittä. Mä menen tonne. Tonne alle. Tähän. Tässä ei saada vettä tähän. Katsotaan vähän karttaa. Me päästä tosta. Pääseekö tosta? Pääsee siitä läpi. Mennään tonne Königsbergiin. Tonne mennään. Toi aukasemaa toi. Näkölatorni tuot yhdessä. Ei oo pitkä matka. Kilometri vaan. Matka vähän tuuleekin. Lähetään sinne. Ei oo ainakaan se. Täällä ei oo ainakaan niitä piisoneita. Kun ne piisonet on. Mitä nyt? 14, ei se mitään haittaa, ei se sun hyvä tulos. En mä sille tykää tulee. Mikä piisoni. Tai siis Vicentti paremminkin tuli ihan päite. Hätäiset jammuun, kun hermostuu, niin suoraan pläsi jammuin sit niistä. Ei oo tullut päälle sitten ihan kohti suoraan, kun vähän varmaan muuttui siinä. Silvi olis varmaan törmännyt, olis healtis mennyt. Mitä me tänne? Kilometri vasta vaan. Eli totta välillä aina huilata, kun se on nyt hyväksyä. Tää on valloteeria. Ennemmin näitä. Ei enää peu. Sitä, että olisi ollut semmonen asenne, jos on rampaa. Nyt vaan saa pintahaavoja tänä aseena. Se on se järeempi ase, että se isentti kaatuisi oikeesti. Sitähän se voisi olla, mutta tällä ei saa niitä varmaan kaatua. Saanko Vodere, ei sitäkään. Vitsi mä pelästyin. Pelästyin, tää on kukon ilma. Vitsi mä pelästyin. Ihan se suoraan sanottuna ihan säikäis. Ihan oikeesti, että mitä nyt. Ei talvella ole oikeassa elämässä ukon ilmaa. Se oli tässä pelissä, kun se ukon ilma. Salama iski. Mikäs täällä on? Täällä on joku juttu. Täällä. Tää ei ollut merkitty. Tässä on joku i. I-piste. Tämmönen. I. Indektei. En tiedä mikä. Joku löydettiin. Saako tässä jotain pisteen? Täällä on 876. Joku 100 pistettä lisää. Se oli, ne on siis siellä missä on metsä. Onko se 900 metriä? Niin kuin pitää, oikeesti meidän pitää mennä siis tuohon sillalle. Tuohon kohtaan pitää löytää ensiksi, koska meidän täytyy päästä sillalle. Mistä mä pääsen sinne sillalle? Mä olen varmaan pois. Kettu repolainen. Mitä mä pääsen tonne sillalle? Mistä menee tie alas? Ei mistään kauhean jyrkänne. Onpa kiva jyrkänne, onpa kiva paikka. Meneekö nilkat nurin tässä, kun tässä menee rinnet alas? Tuo jyrkän näköinen rinne. Ei mennä nilkat nurin. Meinasin, että menis nilkat nurin, mutta ei mennä. Hyvä. Ei mennä. Reipasta juoksuvauhtia tänne. On mikä kallio. Tää mennä. Mistä me mennä täältä päätä? Pitää päästä täältä päätä mennä. 74. Mikä täällä on 60 metrin päässä? Torni näkyy oleva. All right. Mennään nyt silti tästä alas.
Tähän saa saukasta tornin. 460 metrin päässä on silta. Siitä joen yli. Kun ne piisonit on siis tommosessa ruoleeri. Kuulut 1:19 aikaa. Tästä varovasti meni voidaan ampua jopa ruoleeri, jos sen pesi. Aikaa se siellä. Missä? Kylmukku. Kaukana, ettei täällä. Jos se menit samaa suuntaan kuin mekin, niin... Osuko? Mitä se kyllä siihen osun? Ei osun. Turha jatkaa. Ettimistä ei ollut verta. Paikkoja. Tuolla on varmaan ku 190 metriä tonne. Kun ne piisoni oli tässä video tiukka paikka. Piisoni tuli päälle. Ammuin kerran sitä, niin se tuli päälle. Tuollakin on torni. Ja täytyy ottaa ne, sen verran lähelle mennä, että saa se aukeaa. Nyt se aukesi. Ei tarvitse mennä viereen, mutta voi katsoa vaan, että se on torni. Meidän pitää mennä tänne. Noihin torneihin menee varmaan paljon rahaa, että kaikki noin tornit aukasis. Kyllä ne olis hyviä semmosia. Sitten voisi aina käydä siellä tornit toiselle, mutta... Rahat täytyy tietää. Täällähän on paljon lupoita. Vitsi, siinä meni vierestä. Se meni kyllä läheltä. Täällä on silta.
kyllä se sinne. On liian paikka. Me pitäis tonne mennä. Tää on joku polku tästä. Sinne menee polku, mutta menee tuo kautta. Pääsisiköhän tonne, voi olla vaikea päästä. Pitäisikö meidän päästä tonne? Tosta polkua pitkin mennä tonne. Tuo voi tulla pitkä matka tonne, niin jyrkkä reuna, ettei päästä. Mä tonne päin ennen. Kun on aikaa? 13 minuuttia aikaa. Yritetään nyt kiiristää niin pitkälle kuin päästäis. Ei pääse ylös. Täällä on aika tiukkoja paikkoja. Vierestäkin meni yksi peura. Ihan ohi juoksi. Päästään niin läheltä ampumaan, että se voisi onnistua. Iso meitä en enää halua nähdä. Lähdin pois sieltä alueelta. Voihan niitä täälläkin olla. Ihan paha. Paha tommonen piisanne. Visentti kun tuli päälle. Ei siitä. Se oli jotenkin. Tääpäin on joku tie. Tienpäin aloita. Pätkä. Mutta toi tie on toi tie. Se on täysin näillä. Tää tulee. Tää on niin iso aluekartta, että uskomaton. Mistä me päästään? Katsotaas nyt. Voidaan mennä, jos mä olen jo tässä. Tiede ei vaan... Voisahan siin kokeilla, tonne päästä rinnettä ylös. Jos ei se niin jyrkkä oo se rinne, niin menee sitten reunaa pitkin, jos ei pääse. Jos tässä löytyisi joku polku päästä. Tässä on aika pahan näköinen kallio on kyllä. Täällä tuu vaan mitään, paitsi jos tosta rinteestä pääsis ylös. Voiko tästä päästä ylös? Tota pitkin tonne, tosta. Tänne. Olisiko ne mahdollista tässä mennä? Keskelämässä pääsis kyllä tonne. Alas siitä varmaan pääsee, mutta... Mitäs toi puoli? Mitäs tonne päästä? Jos menis tätä reunaa pitkin, menis tonne yrittäis. Mennään sieltä sitten. Mennään tonne vaikka. Laitan ton suunnan tonne. Se on aika matka. Tonne on 245 minuuttia. 10 minuuttia aikaa. Teoreettinen ensin 10 minuuttia. Ei kun... Minkälaisia peuroja tässä, niin... Ei aikaa jäädä nyt tänne. Pitää mä sieltä. Nyt hyvä. Jyrkkä kallio. Tästä on näköalatorinen päässä, niin sieltä voit lentää sitten joku muualla. Saisi näkyviin, mistä tää on. On tää aika seikkailu ollut taas. Skeitin kanssa te saatte ihmetellä, että joku kattelee, että mikä ihmeen on. Tästä on joku kallio jyrkännyt.
se saavutettiin tää eka. Pannaan seuraava etappi vaikka tuohon. Tuon jyrkänteen takana. Jyrkänteessä me ei päästä läpi tuon niin jyrkkä kallio. Mitä tulee ennen? Sitä ei ole tiedä. Pääsisikö tosta ylös? On tämmönen tasan, kyllä tää. Pystyisikö tästä tilaksemaan tätä reunaa ylös? Voisi päästä tästä ylös. Kuivaas vähän siinä, kun mä en tiedä. Mä en tossa. Tonne pitäis päästä. Sieltä menee tie ylös. 8 minuuttia aikaa. Täällä on jotain elukoita. Mutta älkää olko piisoneita. Mun pakko kattoo mitä nää on. Mä en halua piisoneita. Olkaa jotain hirveellä. Juu kyllä. Lallovit kelpaa. Piisoneita en halua nähdä enää nyt. Enää. Tiedän ainakin missä niitä on. Jostain tässä. Siitä tuo menee tie ylös. Tuo varmaan se tie. Ei jaksa nyt. Täällä menee tie ylös. Tonne pitäis mennä. Katsotaan missä päin se torni on. Tohon suuntaan. Mennään tonne. 267 metriä 7 minuuttia. Tää jaksaa tätä juosta tätä mäkeä ylös. Tää hengestä aika paljon. Sun pitää tasaantua vähän kuule. Kyllä. Tässä kurtataan. On tää ollut seikkailu tänään tässä teidän kanssa. Joo, pitää päästä tuonne huipulle. Metallitornia me ei olla nähty vähän aikaa. Se on kivoja. Tää on aika kova mäki. Tämmönen määhuipulle pitäis kiipeä. Katsotaas missä kohdin se torni sitten on. Tuo päin 135 metriä. En tiedä onko se torni. Sikin voi olla kun näki alatasanne. Semmosia sen on tahtonut nää olla. Tuskin tää mitään tornia on. 95 metriä. Tää on semmonen näköalatasanne varmaan. Tää on jonkunlainen lava. Veikkaan. Ei tää mitään tornia ainakaan näin oleva. Tää on semmonen tasanne. Näin se oli. Tämmönen samanlainen kuin ollut aikaisin. This is the place you've probably seen on every Hirschfelden postcard. Spreeberg Castle, overlooking the lake at the top of the hill. Yeah, I don't even have to sell it to you. It really is picturesque. Kyllä. Tänne tultiin. Tänne mä varmaan jäätiin sitten. Tää on jotain jostain pettäis. Mitäs päin ne? Aika hulppea mäki. Mihinkään päin mä katselen nyt? Etelään päin. Aika hulppea.
aika matka kotiin. Tuolla on koti. Tuo päätön on koti. Katsotaas. Tuolla on jossain. Tuon mäen takana, ei tässä näy, että se on niin sumeekin kartta niin kaukana. 3 kilometrin päässä on. Aika huuppeen näköinen tämmönen pettäis oikein jäävä. Taas 50 panos. Kukaan meni sekin panos. Ja se on varmaan semmoinen, missä olisi haulia. Tää on niinku vuotivalle osumis. Tässä olisi semmoinen haulikko. Ei tämmöseen kannata ampua. Sinne meni. Satanen meni. Rahaa tonne 50. Siinä on vielä paljon matkaa. Tuolla on koti 10 kilometrin päässä. Oliks tää niitä muuten niitä mökkejä jossain? Ei ollu. Tää on muuten sama alue kuin ton kanssa. Tuolla on joku torni kans. Tässä ei ole yhtään mökkiä tässä alueella. Tuolla olisi mökki. Aika matkan pää, aika matka. Se varmaan tuli äsken näkyviin toi mökki tohon. Kai me sitten lennetään takaisin tonne. Mennään sinne koti takaisin ja lopetellaan tää. Tämmönen seikkailu. Bisoni hyväkkäs kimppuu, tai Vicentti siis. Huhhuh. Vieläkin on. Täällä on hyvä olla. Eiköhän lopetella täällä. Mennään tonne. Mökin turvaa. Tänne näinkin tää kahvit tänne sisään. Täällähän on pannoja kahvia. Tää pitää kahvipua. Täällä olla. Kanisteri. No joka tapauksessa puuvapeja on saa lämmitellä. Joo, tommosia. Mutta me laitellaan tästä kohdin tänne ja sitten vielä aika loppuun, pakko
pakko lopetella tää peli. Video tähän. En ainakaan piisanimetsää helppoa ilman videokuvaamislähde, koska haluan samalla nähdä, että mitä siellä oikein on, tapahtuu. Vieläkin. Nyt on pakko lopetella video, ettei tule liian pitkä, että tämän saa julkaistua teille iloksenne tämän videon numeron 1926 ja 14. tammikuuta sitten saatte tämän itsellenne katsottavaksi. Kiitos seurasta ja näkemiin. Massikka 66 kiittää täältä.